Sulkavan linnanvuori sijaitsee Sulkavan kunnassa Etelä-Savossa, Saimaan Enonveden Pisamaa-Lahdessa vastapäätä Partalan saarta. Kunnan keskustasta on matkaa vuorelle noin 5 kilometriä. Mäki on kolmelta suunnalta erittäin jyrkkä reunainen ja sen itäpuolisella hieman loivemmalla reunalla on vallin jäännöksiä. Muuri on noin 120 metriä pitkä ja sen kivinen perustus on erittäin jykevä. Se on tehty suurista kivistä ja edelleen se on paikoin lähes 3 metriä korkea. Vuoren huippu on nykyisin noin 55 metriä järvenpinnan yläpuolella. Linnanvuoren laelle muurin taakse jää noin 100-120 metriä laaja alue, jossa on aikoinaan ollut muun muassa ainakin 14 heittokivikasaa. Linnanvuoren juurella on kaksi luolamaista onkaloa. Vanhin toistaiseksi löytynyt kirjallinen maininta Linnanvuoresta on vuodelta 1561. Silloisessa veroluettelossa se mainitaan kuuluneen Säämingin pitäjän Iitlahden kymmenyksen talonpojille Hannu ja Heikki Kontiaiselle. Linnoitus on oletettavasti rakennettu rautakaudella tai keskiajalla. Linnanvuori ja sitä ympäröivä maisema ovat Sulkavan merkittävimpiä matkailunähtävyyksiä.